Diesellämmite on yksi pakettiauton ja retkipakun tärkeimmistä varusteista, mutta väärin asennettuna se voi aiheuttaa käynnistysongelmia, savutusta, vikakoodeja tai pahimmillaan turvallisuusriskin. Tässä videossa käyn läpi 7 yleisintä virhettä, jotka tehdään diesellämmittimen asennuksessa pakettiautoon. Osa virheistä on yllättävän yleisiä myös kokeneilla rakentajilla. Morjes ja tervetuloa uudelle videolle. Tällä kertaa olisi tarkoituksena käydä vähän läpi semmoisia asioita, mitä kannattaa huomioida, kun asentaa diesellämmittimen pakuun. Tässä on tämmönen geneerinen kiinalainen diesellämmitin 5 kW. Ja mä näytän sitten vähän muutamia juttuja, mitä on katsellut tuolla somessa, että mitä ihmiset on ihan selkeitä mokia tehnyt ja niin kun ajatuskatkoksia tullut ihmisille, kun on asentanut tämmöisiä, että ihan semmoisia tärkeimpiä juttuja käyn läpi tässä, että mitä täytyy ottaa huomioon, kun tämmöisen asentaa. Jos sua on jotenkin epäilyttänyt tämmöisen itse asentaminen, niin mä uskon, että tämän videon jälkeen on ainakin sulle käynyt ilmi ne kaikista selkeimmät mokat, missä voi mokata. Että näiden kanssahan voi mennä jonkun verran mettään kyllä. Lähinnä asennusvirheitähän ne on useimmiten, mitä ihmisillä näiden kanssa on ongelmia, että yksinkertainen luotettava laite. Ensimmäinen virhe tulee jo siinä, kun valitaan tämmöistä laitetta. Eli lähdetään nyt siitä ensimmäiseksi. Eli minkälainen diesellämmitin sun kannattaa valita autoon? No, mun mielestä ainoa pakettiautoon tai mihinkä ajoneuvoon asennettava lämmitin on tämmönen. Ei suinkaan semmonen all-in-one, semmonen laukkumalli, missä on polttoainesäiliö ja nämä systeemit kaikki samassa, niin en lähtisi semmoista kyllä mihinkä ajoneuvoon asentaa. Ehkä jokin traktoriin voisi ulkopuolelle asentaa johonkin vanhaan traktoriin tai johonkin, mutta mä kerron myöhemmin ja teillekin selviää, minkä takia semmoista ei kannata ajoneuvoon asentaa. Mutta anyway, ehdottomasti tämän mallinen. Ei sitä salkkumallia kannata lähteä. Sitä salkkumallistakin saa kyllä purettua semmoisen, että sä pystyt asentamaan sen turvallisesti ja järkevästi autoon, mutta ostaa mieluummin tämmöisen. Tässä tulee aika hyvin kaikennäköisiä asennustarvikkeita mukana. Niissä asennustarvikkeissakin on osa semmoisia, mitä mä en välttämättä käyttäisi. Nekin käy tässä ilmi, mitkä on semmoisia, mitä niihin ehkä kannattaa vaihtaa. Ja sitten, katsotaan mitä kaikkea tässä käydään läpi. Koitetaan pitää tämä video aika lyhkäisenä ja selkeänä ja nopeatempoisena. Mutta käydään nyt ensin vaikka ihan läpi tämän lämmittimen toimintaperiaate. Ihan nopeasti vaan, jos jollekin on epäselvää se. Eli. Avataan tätä vähän. Täällä on palopesä. Täällä on tää puhalli. Täältä päästä se imee kylmää ilmaa, jäähdyttää tätä palopesää. Menee tämän palopesän lämmönvaihtimen läpi. Ja täältä toisesta päästä tulee lämmin ilma. Täällä on sähkömoottori, mikä pyörittää tätä puhallinta. Sama sähkömoottori samalla akselilla pyörittää myöskin sitä palopesän puhallinta. Tässä on hehkutulppa. Täällä on lämpötila-anturi kautta liekkivahti. Silloin kun tämä starttaa, niin tämä rupeaa heti ottaa täältä raitista ilmaa palopesälle. Pakoputkesta tulee jotain muuta raitista ilmaa. Tuossa on naftaliiti, eli tuohon tulee dieselletku. Dieselpumppu on tämän näköinen. Ja kun tämä rupeaa käynnistyä, niin ensimmäisenä lähtee puhalin pyöriin. Tämä rupeaa jäähdyttämään tätä. Palopesässä rupeaa virtaa ilma. Hehku alkaa hehkuttaa. Sen jälkeen sitten aletaan syöttää polttoainetta. Sitten kun polttoaine syttyy, niin siellä on pesässä valkea. Täällä sitten ilmavirta jäähdyttää tätä palopesää ja lämpö siirtyy sitten tänne ilmaan. Eli aika yksinkertainen laite. Tässä ei ole hirveästi liikkuvia osia, mutta kuin tämä moottori, sähkömoottori, niitäkin on yksi kappale tosiaan samalla akselilla pyörittää tätä puhallinta
ja palopesän puhallinta. Sen takia, koska tämä on näin simppeli, niin näissä ei juurikaan ole mitään vikoja ollut, ainakaan mulla. Mä oon nyt näitä, onko mä 4 näitä asentanut ja yhdessäkään ei ole mitään ollut vikoja. Mutta juu, siinä nopeasti tämä toimintaperiaate. Sitten lähdetään vähän tutkailemaan näitä liitäntöjä. Niin kuin tuossa äsken kävi ilmi, niin täältä päästä se imee ilmaa, tuolta päästä se puhaltaa sitä lämmintä ilmaa. Nämä on aika selkeät. Tämä voi sitten tästä johdattaa ihan mihin vaan tämän lämpimän ilma. Näissä tulee mukana ihan asialliset semmoiset alumiiniletkut. Ne on ihan käyttistä tavaraa. Huolehtii vaan siitä, että tämä laite saa riittävän hyvin ilmaa täältä imupuolelta, että saa sen ilmavirtauksen riittäväksi. Se tarvii olla. Sitten tullaan tähän ehkä tärkeimpään juttuun niin kuin turvallisuuden kannalta. Eli kun täällä on nämä liitännät. Tähän tulee, sen tunnistaa siitä kumpi on kumpi. Nämä on aika lailla samankokoiset. Toinen on pakopuoli ja toinen on imupuoli. Tänne tulee raitisilma tuonne palopesälle, raitisilma tähän. Mistä mä tiedän sen? Se on aina siinä, missä on se diesel-liitäntäkin, niin se on sen vieressä. Siihen kytketään vaan letkuja. Sitten on tämmöinen aika karkea ilmanpuhdisti. Se on selkeä. Siinä ei ole mitään ihmeellistä. Tähän tulee pakoputki ja pakoputken vaimenni. Mä käyn siitä vähän myöhemmin läpi asioita. Mutta tämä on semmoinen asennuksen kannalta erittäin kriittinen juttu. Eli nämä liitännät on tarkoitus jättää auton ulkopuolelle. Tässäkin on tämmöinen kumisilikonitiiviste. Parhaimmassa tapauksessa, jos sä löydät auton lattiasta semmoisen kohdan, mikä on ihan tasasta pelliä tämän verran, niin sä voit asentaa tämän suoraan siihen lattiaan. Mutta mikäli et löydä, niin sitten homma muuttuu vähän mutkikkaammaksi. Mutta tämä on se tärkeä tiiviste, tämä tasotiiviste. Koska mulla nyt ei ole pakoputkea, varsinaista putkea, mutta mä nyt vähän demoa sitä tällä näin. Tämä pakoputki tähän näin vaan klemmarilla kiinni. Niin tämä ei juuri ikinä ole täysin tiivis. Niin siinä on riskinä, että mikäli näitä putkiliitoksia ei saada ajoneuvon ulkopuolelle, niin jos joku vuotaa, onko se sitten pakoputki, dieseliletku ja tämä paloilma kumminkin kuuluu ottaa pihalta, niin ei ole mitään syytä asentaa tätä millään muulla tavalla, muuta kuin sillä tavalla, että nämä kaikki lämmittimen alla olevat liitokset tulisi ajoneuvon ulkopuolelle. Sitä ei pysty semmoitteessa all-in-one salkkumallin dieselhiitterissä ei pysty laittamaan sillä lailla. Taika tulee ainakin todella hankalaksi. Eli käyttämällä tämmöistä lämmitintä saat niin dieseltankin ajoneuvon ulkopuolelle, sisätiloista pois. Saat kaikki nämä kriittisimmät liitännät ajoneuvon ulkopuolelle, diesellinjat jää ajoneuvon ulkopuolelle. Dieseli haisee todella voimakkaasti ja pitkään. Että en suosittele kenellekään semmoista all-in-one lämmitintä ihan vaan sen dieselin hajun takia. Jos mahdollisesti tulee tippa jonnekin sisätiloihin, niin se haisee pitkään. Ja sitten vastaavasti, että riskinä on, että pakoputki vuotaa ja sitten, että se voi olla hankala se pakoputki viedä sillä, että siinä ei tulisi mitään paloriskiä siellä ajoneuvon sisällä. Niin en suosittele semmoista all-in-onea missään tilanteessa ajoneuvoa. Mutta periaatteessa tämmöisen asennus, niin sä haet itsellesi ajoneuvon sisällä sopivan paikan lattiaan. Kaikkein ihanteellisin tilanne on tietenkin, että siellä on puhdas pelli siellä tasainen pelti, että saadaan tämä tästä tiiviiksi sinne auton lattiaan. Mikäli sulla ei ole tasasta lattiaa, niin näiden mukana tulee aina tämmöinen lätkä. Tässä on itse asiassa, tätä voi käyttää sapluunanakin näille reiille, millaiset sä teet sinne auton pohjaan. Niin jos siinä on jotain pellissä pokkauksia, niin sä voit myöskin tämän siihen auton lattiaan vetästä kiinni siten, että se tulee hyvin tiivistettyä jollain tiivistemassalla kauttaaltansa niin, että se pellin pokkaukset siinä pakettiauton lattiassa tiivistyy tämän pellin avulla. Sitten sä pystyt laittamaan sen tiiviisti, sen lämmittimen. Toinen vaihtoehto sitten on tälle.
Mikäli sulla on paksumpi lattia kuin pelkkä pelti, eli siellä on vaikka vaneria, eristeitä, tämmöisiä, niin sit vahva suositus, kannattaa käyttää semmoista. Niitä saa valmiina ihan kaupasta. Ulkomailta ainakin löytyy joku diesel heater turret tai joku tämmöinen. Niin siinä on periaatteessa putki tässä tämän ympärillä putki, niin kannattaa asentaa semmoinen. Eli se putken pituus tässä, mä laitan jonkun kuvan jonnekin, millainen se on se tuot. Niin se putken pituus tässä saisi olla ainakin sen verran, mitä se lattian paksuus on. Se tiivistetään ja liimataan niin hyvin kuin mahdollista sinne. Sinne ei pääse sitten minnekään lattiakerroksien sisälle, että se on hyvä se, silloin kun sä poraat sinne sille isolle putkelle reiä, niin se on hyvä myöskin sieltä se autosta se reikä tiivistää hyvin ennen kuin asennat sen turretin siihen. Niin sillä saadaan se tiiviiksi ja saadaan pysymään nämä pakoputken ja dieselletkun liitokset kaikki pihalla. No, mitä tulee näihin auton ulkopuolelle tuleviin putkiliitoksiin? Ne on aika simppeleitä. Sinne tulee tämä ilmajuttu. Näissä on tärkeitä molemmissa. Niin pakoputkessa, mä nyt demoon tätä, että tämä menee tähän vääräänkin putkeen. Että kannattaa katsoa kumpaan menee. Niin molemmissa putkissa ne täytyy asentaa sillä, että sinne tulee pientä laskua alaspäin. Eli tulee vähän tällä korostetusti. Letkut lähtee pikkasen alaspäin. Ne ei tarvitse olla mitään paljon, mutta sen verran on pientä laskua. Mä selitän kohta minkä takia. Molemmat, niin ilma kuin pakoputkikin, molempiin pientä laskua. Syy on se, että pakoputkeen ainakin kertyy kondensio, eli vettä, niin jos siellä tekee lenkkejä tai tekee tämmöisiä, niin ne voi mennä tukkoon. Sama tuossa ilmalinjassa, että jos sitä ei saa mihinkä sillä järkevästi asennettua, niin, ja siihen jää väkisin joku lenkki auton pohjaan, niin tuonne kannattaa vaikka pienen nuppineuvolla lyödä reikä, että sieltä pääsee varmasti vesi pois, jos ei jostain syystä onkin mennyt vettä sinne imuletkuun. Sitten pakoputki, niin täällä on tämmöinen pieni reikä. Tämä pakoputki kuuluu asentaa se reikä alaspäin. Täältä pääsee sitten kondensoitunut vesi pois. Sieltä ihan oikeasti tippuu vettä sitten, kun on tarpeeksi kylmä ilma ja näin päin pois. Mutta ihan normaali maalaisjärjellä ajateltavia asioita, ei ole mitään ihmeellistä. Aika lailla perustyökaluilla pystyy asentamaan. Ei ole mitään kummallista erikoisjuttuja tämän asentamisessa. Sellainen tärkeä juttu kanssa tämän pakoputken asentamisessa. Tämähän on pelkkä pakoputken äänenvaimen, niin sinne tulee pidempi putki, niin laita se ajoneuvon alta tulemaan. Eli sillä, että se puhaltaa ajoneuvon alta pois. Että jos sulla sattuukin olleen siellä auton pohjassa vaikka jotain reikiä jäänyt, ruostunut, jos on transitti tai sprinteri, niin siellä saattaa olla ylimääräisiä reikiä. Niin ei kannata jättää niitä, puhaltaa niitä suurimpia pakokaasuja auton alle, vaan mieluummin auton alta pois. Semmoinen on myös semmoinen olennainen pointti. Sitten myöskin noiden imuilman ja pakoputken suhteen kannattaa huomioida se, että ne täytyy tietenkin olla vähän eri suunnalla. Eli ei voi pakokaasuja kierrättää tänne näin imuilmaa. Tämäkin on ihan selkeä juttu. Mitäs muuta sinne lämmittimen pohjaan vielä tulee? Polttoaine. Eli nämä tulee yleensä aina tämmöisellä vihreällä PVC-putkella. Tämmöinen dieselpumppu. Tämä on tämmöinen iskusysäyspumppu. Täällä on painepuoli, missä on liiti tai imupuoli. Tässä nyt ei tarvitse mitään muuta kuin huomioida se, että tätä ei laita vaakaan eikä pystyyn, vaan joku semmoinen, onkohan se joku 15 astetta ylöspäin, sillä että tämä painepuoli on ylöspäin. Pumppu toimii silloin paremmin, ilmaantuu paremmin ja nämä kaikki asiat kyllä selviää niissä asennusohjeissa. Eli asennusohjeissa yleensä kerrotaan ja suosittelen vähän vilkaiseen niitä asennusohjeita, ettei tule tehtyä ihan mitään kaikista typerimpiä virityksiä. Polttoainelinja tietenkin vedetään sillä lailla, ettei se pääse osumaan mihinkä pakoputkeen. Se on aika lähellä. Tässä jos katsellaan, niin tuossa on se dieselilinja, tuossa on pakoputki. Ilmalinjan vieressä. Täytyy katsoa sillä, että se ei pääse missään tilanteessa tuohon pakoputkeen osumaan. Se kyllä sulaa puhki sitten ja
Sitten voi tapahtua ihan mitä vaan. Mutta siinä niin nämä tärkeimmät asennusjutut, semmoinen vielä tähän näin polttoainepumpun asennukseen, että tämä polttoainepumppu kannattaa asentaa mahdollisimman lähelle tankkia, ei sinne lämmittimen päähän, vaan mahdollisimman lähelle tankkia, koska osalla ihmisistä niin lämmitin ei ole toiminut ihan pelkästään sen takia, että tämä pumppu on laitettu liian kauaksi siitä tankista. Eli tässä ei ole mikään maailman paras imu. Että jos on oikein pitkä imuletku, niin saattaa olla, että rupeaa häiriintyä polttoaineen syöttö. Eli mahdollisimman lähelle polttoainetankkia tämä pumppu. Tästä polttoaineen syötöstä vielä sen verran. Noissa all-in-one-ratkaisuissa tosiaan on se polttoainesäiliö siinä itsessänsä. Pidän sitä erittäin typeränä vaihtoehtona tuommoiseen ajoneuvokäyttöön. Kannattaa ottaa se polttoaine suoraan sieltä ajoneuvon dieseltankista. Sulla on todennäköisesti niin uusimainen pakettiauto, että siinä on joku Webasto tai Eeperi valmiina, niin otat siitä, seuraat sieltä moottorilämmittimen tulevaa naftalinjaa vaan, ja sieltä kun sä löydät tämmöisen diesellämmittimen pumpun näköisen, niissä on tämmöinen samanlainen Eeperissä ja Webastossa, niin täältä imupuolelle vedät vaan poikki, siihen T-haara ja siitä ryövät tälle dieselhiitterille nafta. Toimii, näin on tehnyt monta kertaa, ei ole mitään esteitä, etteikö näin voisi tehdä. T-haaralla onnistuu. Semmoisia T-haaroja ja tämmöisiä löytyy jostain IKH:sta ja tilaamalla melkein mistä vaan. Mutta anyway, jatketaan. Sähköhommat on tietenkin asia erikseen. Ne kannattaa tehdä huolellisesti, riittävän paksut sähköjohdot sinne sulakkeen kautta ja sitten katsoa, että on maardutus kunnollinen, että maardutus toimii. Nämä on tämmöisiä niin kuin sähköperusjuttuja, siinä ei tarvitse mitään ihmeellistä näiden kanssa. Nämä on ihan plug and play, eli liittimet kiinni ja plussa ja miikka kiinni, niin se on siinä. Sitten kun tämmöisen lämmittimen asennat autoon, niin suosittelen asentaa sinne myöskin häkävarottimen ja palovarottimen. Palovarottimen lisäksi lähinnä sen takia, että jos sattuukin tulemaan joku feelu tähän lämmittimeen, niin todennäköisesti se häkävarotin hälyttää aikaisemmin kuin palovarotin. Tämmöisiä turvallisuusasioita keräsin tähän nytten ja väittäisin, että tämä laite on kyllä todella turvallinen käyttää, kunhan se on asennettu oikein. Jos tämä video tuntuu sun mielestä hyvältä, laita peukkua. Jos ei, niin peukuta silti, hypetä ja kommentoi. Puhuinko ihan palturia tässä videolla vai onko sä samaa mieltä? Toi tietenkin aiheuttaa varmaan vähän kuhinaa kun mä kritisoitin näitä all-in-one lämmittimien asennuksia, mutta mun mielestä edelleen niiden asentaminen ei ole järkevää ajoneuvoa. Ei kannata harkita. Ei kannata hommata, jos oot vasta hommaamassa lämmitintä, niin tämä voi vähän helpottaa se lämmittimen valintaa. Lämmittimen valinnoista vielä sen verran, että niissähän on myös monennäköisiä eroja. En tiedä mikä on parempi ja mikä on huonompi. Kiinalaisiahan ne kaikki on. Se on vaan niin edullinen, että ei kannata oikein muuta harkita kuin kiinalaista. Mutta semmoinen, että näitähän on 2 kilowatinkin ja 5 kilowatin ja jopa 8 kilowatin. Suurin osa niistä taitaa olla oikeasti näitä 5 kilowattisia, mutta se pienempi 2 kilowatin, jos joku tietää tarkemmin niistä lämmittimistä, että mikä niiden on minimiteho, niin se kiinnostaisi. Koska mä näkisin, että ei ole kauheasti järkeä, paitsi ehkä jos tila on ahdas, että ei ole tilan puutetta, tai on tilan puutetta, niin sit voisi harkita 2 kilowattista, mutta muuten melkein 5 kilowattinen, koska niihin saa paremmin varaosia, niitä on paremmin saatavilla, mutta jos niissä ei ole minimiteholla mitään eroa, niin se on aivan sama, pistäksä 2 kilowattisen vai 5 kilowattisen, koska sillä minimiteholla on ainoastaan merkitystä, koska tämä pystyy säätämään kyllä itteensä, tämä lämmitin alaspäin siihen tiettyyn minimitehoon saakka. Ja tosiaan, että sitten on näitä start and stop lämmittimiä, eli mitkä kytkeytyy pois päältä, kun on tarpeeksi pitkän aikaa junnannut siellä minimiteholla ja lämpötila vaan nousee, niin ne menee pois päältä. Ja sitten
odotellaan, että lämpötila laskee tarpeeksi ja sitten ne käynnistyy uudestaan. Sille start and stop toiminnollekaan ei oikeastaan ole tarvetta vasta kun siinä, jos mennään, sanotaan, että jos heitetään reissuja niin kuin 0 asteessa, sitä start and stop toimintoa ei tarvita, koska lämmitin laittaa itsensä minimiin ja se riittää. Sen ei tarvitse pysähdellä. Mutta sitten jos sä käytät lämmitintä sillä joku sanotaan, että +5 asteen lämmössä, jos pihalla on +5, niin sitten se start and stop olisi ihan hyvä olla. Mutta ei ole pakollinen, ilmankin pärjää. Sitten vielä pistetään kertauksena muutamat jutut. Eli tärkeintä tämän asennuksessa on se, että tämä tasotiivistys tulee, demotaan nyt, että tämä olisi sitä auton peltiä. Mä osaan asentaa sitä. Tuliko joku asentaa tämän mulle? Eli leikitään, että tämä on se auton lattia, niin tämä tulee tiiviisti kiinni tänne. Siten toimimalla, niin nämä kaikki kriittisimmät putkiliitokset jää ulkopuolelle. Ei ole pelkoa pakokaasuista, ei ole pelkoa dieselinkärystä. Niin helppoa se on. Ei tarvitse haistella dieselinkäryä, ei tarvitse haistella naftankäryä, jättääkö ne kaikki sinne auton ulkopuolelle. Naftalinjat, pakoputket, paloilmanotot, kaikki jättää sinne. Sen lisäksi, että toi diesellinjat kannattaa jättää pihalle sen takia, että ne ei haise, niin myöskin toi dieselipumppu pitää aina ääntä, niin on mukaampi, että se on siellä auton pihalla. Sitten vaan häkä- ja palovarottimet ja asialliset sähköliitännät ja aina se sulake siellä. Väittäisin, että tämä on aika turvallinen sitten. Sitten päästään semmoisiin juttuihin, mitä mun mielestä kannattaa näihin päivittää, mikäli haluaa mahdollisimman hyvän siitä asennuksesta. Eli näitä on osassa lämmittimissä ihan kumisia nämä. Saattaa olla, että ne kestää hyvinkin lämpöä, mutta osassa on ihan jotain peruskumia tää. Niin jos se haisee oikein vahvasti kumille, niin tilaa jostain vaikka Alilta tai jostain tämmöisen diesel-hiitterin tämmöisen silikooniversio. Lämmönkestävää silikoonitiivistettä. Eli se on tämmöinen muotoon leikattu, ihan tämmöisen tarkoitettu tiiviste. Vaihtaa semmoisen tilalle. Se kestää paremmin, ei tule mitään hajuja, niin kuin tämmöistä kumisesta tulee, saattaa tulla, ei välttämättä. Suurin lämpöhän tässä on tässä pakoputken ympärillä, että eihän tämä muuten lämpiä hirveästi. Tähän silikoonitiiviste. Toinen juttu, mitä kannattaa päivittää, niin nämä polttoaineletkut. Nämä on jotain PVCtä, niin mäkin olen päivittänyt nämä melkein kaikki, mitä on asentanut, niin tämmöiseen nailoniletkun ja kumiletkun yhdistelmään. Eli tämä on ihan Multifuel Gatesin kumiletkua ja tämä on sitten nailoniletkua. Eli tämmöisillä letkuilla ne eperit ja vepastokki tulee. Eli näitä käytetään sillä lailla, että pitkät verot tulee pelkällä tällä nailonilla ja tällä kumilla tulee sitten ne liitokset. Nailoniletkua tarvii enemmän ja tätä kumiletkua ei tarvitse paljon mitään. Että näihin tulee vaan semmoiset, tähänkin liitokseen tulee semmoinen pieni pätkä kumiletkua. Tämä oli muistaakseni 2 millistä sisämitoltansa, tämä nailoniletku. Ja olikohan tämä sitten 5 vai 6 tämä kumiletku sisämitaltansa. Niin tällä saadaan sitten se, että tämä kumiletku kestää huomattavasti paremmin lämpöä. En ole varma, miten toi PVC-letku pidemmän päälle kestää. Dieseliä voi kestää hyvinkin, mutta tämmöinen polttoaineletku kestää paremmin ja tämä nailoni kestää ainakin. Niin suosittelen vaihtaen tämmöisen. Tässä on parempi lämmönkesto, parempi kemikaalien kesto ja näin se on, koska tämmöinen kiinalainen dieselhiitteri on kopio Eberistä, niin ne on suunnitellut sen tehtävän, että tässä on myöskin se, että tämä nailoniletku on kova. Väitetään, että sillä olisi jotain vaikutusta, että toi kumiletku pikkasen pääsee liikkumaan, että se jotenkin muuttaisi sitä sykäystä sitten. En tiedä, en usko, että sillä on mitään merkitystä. Sitten vielä tästä polttoainepumpusta. Näitähän löytyy, tämä on joku, mikä on tullut ihan laitteen mukana. Tämä oli aika kova ääninen. Niin näitä löytyy. Alilta esimerkiksi löytyy huomattavasti hiljaisempiakin pomppuja. Että suosittelen vaihtaa tämän hiljaisempaa. Vaihtaa ne silikoonitasotiivisteen, polttoainelinjat ja sitten jos lattian paksuus on, siellä on puuta
eristettä jotain, niin sitten semmonen, missä on tässä kohtaa semmonen putki, niin vähintään sen lattian mittainen putki ja sen saa tiiviiksi sinne lattiaan, niin avot homman kohdis. Ei mitään, hei tämmöstä. Pistäkää kommenttia, oliko ihan fuulaa, oliko ihan paskaa. Pistäkää peukkua, hypettäkää. Katsotaan seuraavalla videolla. Morjes!